Joo, moi. Mä oon Irene, mä oon tuolta Myyrmäen kirjastosta ja mä haluan suositella teille kirjaa Fintiaanien mailla. Suomalaisiahan on matkustanut Amerikkaan töiden perään ja sitten siellä on näitä intiaaneja. Ja kumma kyllä, ne on löytäneet heti yhteisymmärryksen. Molemmat rakastaa metsää ja saunomista ja ovat sillä eristäytyneitä, niin siellä on edelleen semmosia kyliä, joissa asuu fintiaaneja suomalaisten ja intiaanien jälkeläisiä. Hyvin mielenkiintoinen kirja. Suosittelen lämpimästi.